Tervetuloa, onko se kiilo päähän vai kiilo päälle? Kiilo päälle. Kiilo päälle. Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Roll Outdoorsin kanssa ja meillä on nyt tarkoitus tutustua siihen, mitä kiilopää tarjoaa tai saariselkä tai mitä tämä nyt onkaan, niin tarjoaa tuota maastopyöräilyn saralla. Ja meillä on nyt oppaana Roll Outdoorsin Kuutti Heikkilä, moro! Jes, ja mihin me mennään nyt? No niin, me lähdetään tänään ajamaan parhaat polkupätkät tästä suhteellisen läheltä kiilopää saariselän välistä. Oho, jotain lämäriä tulee tuolta ihan. Otettiin Vimosen päälle kartta, sitä. Sä tietää, että vähän niinku polut, niin karttakin on ajettu, se on silloin hyvä. Kiilopäällä ollaan tuolla. Tuolla. Nyt lähdetään kyntää saariselkää kohti. Tuossa menee mukava pätkä. Rumakurun vanhalle tuolle päästään vähän autiotupafiiliksinkin, jos alkaa satamaan. Koskaanhan täällä ei tietysti sada, ei tänäänkään. Sitten käydään ajaa pari lenkkiä tuolta saariselän suunnalta. Aivan mukavia pätkiä. Pääsiäiskuru, Iisakkipää huipulta alas. Sitten me päädytään tauolle saariselle ja sitten arvotaan, että huvittaako ajaa sen jälkeen kuinka paljon. Joo, ja siis optiohan oli, mun nyt on tää reissulla ajettu jo jonkun verran, mutta paljon tää on? Sitä on joku parikymmentä kilsaa. Kyllä meille tästä koko ympyrästä tulee varmaan 30. Ja sitten oli vielä optio, että jos iltalenki huvittaa, niin sitten vielä täällä on maisema. Rautulammen. Rautulammen kierros maisemaa iltalenkkinä. Mutta se on aina mukava, kun ei tiedä mihin lähtee, niin silloinhan se on niinku aina tuntuu hyvältä idealta lähteä. Revontultiretkenä voisi olla huonompiakin. Joo. Mennään kattelee. Lähdetään kattelee, joo. Tämä on poroaita. Tää on vaan poroaita, eli me ei olla keskus. Kansallispuistos vielä. Ihan vielä, kohta ollaan. Onko se spektaakkeli? Spektaakkeli vaan on hetki täällä koivikossa. Spektaakkeli. Ja nyt alkaa, nyt sä kertoo. Hyvä. Laitan tohon jonkun ääniefektiin siis. Joo. Mut joo, sanotaan nyt kamerallekin, että tosta saman tien kun lähtee tosta keskukselta, niin pääsee niinku, en mä tiedä onks erämaa oikea sana, mut kumminkin. Joo. Mut eiks erämaa vaadi sen, että ei oo niinku asutusta tai jotain? Joo. No mut anyway, kuitenkin niinku heti luontoa ja heti tämmösille niinku, ihan kävelymuokkaamille poluille. Oikealla kiilopää, huippu. Kiilopäälle ei pääse pyörällä. Kiilopää huippu, ei kesäaika, ei. Talvella pääsee, joo. Ja ketjuja riittää, pole. Oiks tää nyt ahopää? Tää on nyt vävypää. Vävypää. No niinku ahopäät on. Aa, niin. Noin, siinä on niinku useampi huippu. Joo, ahopäät. Se on niinku toi tossa vieressä. Joo. Et nyt me tehdään, missä näkyy? Tuolta näkyy siis saariselkä tuolteessa. Ai jaa. Siellä on se laskettelukeskus. Nyt paljon tonne on matkaa? Vajaa 10 nyt. Joo, kyllä. Se on jännä, miten tuohon ihan tossa. Niinpä. Ensimmäinen alamäki. Oliks tää nyt vävypää? Miten mä aina olen noin? Tää on kyllä tosi mukavaa tälleen. On niinku maisemat ja sit niinku sä sanoit aiemmin, että tuo on kuitenkin poljettavaa toi ylämäki. Mä en nyt tiedä, onks noi sitä kiilopään. Kuutti tossa äsken kertoa, että täällä on oma koivulaji. Kiilopään koivu. Mutta hauskan näköistä, kun noi osa noista pensaista on ihan kuin olisi niinku trimmerillä vedetty. Samaa korkeuteen. Arktinen trimmeri. Hienon näköistä. Aurinko vähän paistaa. Ja tuo on ihan mieletön tällaisia säälle. Kuin pitkälle niin kuin näkee? Varmaan 100 kilsaa. Rapsakan näköistä.
kamerat päälle ja sit sokkona liikenteeseen. On kyllä nätti. Nätti, nätti, nätti. On kyllä aika moista. Tossa oli vähän loivempaa äsken toi, mut sit lähtee niinku alamäkkeen. Oho! No oho! Ihan insane! Ihan järjettömän siisti. Vähän kivi poikittain. Joo. Kunnon murkula. Tää on jännä väristää maa-aines tää. Tämmöstä vähän punaista. Joo. Siis tässä on ruma kuru, mutta sä sanoit, että tässä on rumat kurut, niin sit mä ajattelin, että niinku rumat kurut, eikä silleen, että se nimi on, koska aika hienon näköistä. Kyllä sitä kelpaa. Joo. Joo, nyt me olemme nyt hirvas kurulla. Ollaan nyt olemassa latukartaa, mutta se on aika, se ei ole niinku ongelma varsinaisesti. Eikö onko tää kesäkartta? Aivan sama. Tuolta me lähdettiin, tuolta ajeltiin tuohon rumakurun kämpälle. Joo. Vähän missittiin toto ainakin kämppä. Nyt ollaan tosa. Ja nyt me lähdetään tonne ja sitten huiskautetaan tonne. Me ollaan tultu jo 8 kilsaa. Siinä se sille sulavasti. Joo. Pikkupätkä oli niinku... Niin, vähän iisimpää. Tommosta niin, tuommoista hiekkatietä. Kyllä, tosta tohon, mutta nyt päästään harrastamaan taas sitä parasta pyöräilyä, eli hitaasti kivikossa. Ylämäkeen. Miten sä, siis sä eilen kysyit, että mitä mä tykkään tai haluun ajaa. Ja mä sanoin, että me kaikki, oikeastaan kaikki, paitsi tasasella semmoista kivikkoa, missä menee 1 km/h. Kato, nyt mennään ylämäkeen. Joo. Joo, mut se tässä onkin niin kuin mun mielestä, että jos sä haluut ajaa vaan sitä enduroa tai jotain, niin sit ehkä joku bikeparkki on niin kuin. No, mut tää on sellainen niin kuin, että tässä on sit niin kuin kaikkea. Myös vähän sitä alamäki-hommaa. Ja mun mielestä se on jotenkin niin siisti. Tässä on tosi palkitsevaa, että ajat puoli tuntia tai vaikka tunnin jotain ja sit tulee se yksi hyvä alamäki. Niin se on jotenkin niinku tosi palkitsevaa. Niinpä. Ja täältä nyt on kuitenkin, siis mikäli on kiva, että kun tämä ylämäki polkee hissukseen, niin vähän täällä kuitenkin tekee niinku mielikattomaa etenkin. Kyllä. Drone pyörii perässä, pääsiäiskuru. Mä en oo ikinä ajanutkaan dronen kanssa. Tai dronelle. Mä en muista, miten tää nyt meni tää. Mun piti ajaa niin pitkälle, kun kepit alkaa loppumaan. Niin sinne, nyt mulla on satula. Nostin satula jostain syystä.
Mut joo, niin kuin mä tuossa aiemmin sanoin, niin et kyllä se mulle on silleen, että ajaa pitkän aikaa hissukseen ja ylämäkiä ja kaikkea. Ja sit ne alamäet vaan niinku... Sitten kun pääsee rysäyttämään kerran, niin, niin kuin, joo, palkitsee tosi hyvin. Ai yläpelti haaste. Mä panostin kaikki tuohon äskeiseen. Se on jännä, kun joku sanoo, että haaste, niin sitä alkaa jännittää. Mut tää kivikko, kivimateriaali on ihan Teneriffaa verrattavaa kyllä. Terävä kulmasta koko aika niin röpöpöpöpöpöpö. Mä en tiedä, pitäis tässä olla satula ylhäällä vai... Oh, just. Tsägällä. Ihminen kestää lähes rajattomasti kärsimystä. Vaan hetkeäkään hyvää mieltä, mutta katsotaan, kuinka pitkään kestää alamäkeä. Oho, jotain lämäriä tulee tuolta ihan... Tuo on paha, kun tulee tommonen teknisempi hidas kohta ja ajanut pitkää alamäkeä, että mikä vaihde on silmässä. Mut ne on ihan himmeet noi alamäet, siis ihan semmoista niinku, että okei, kyllähän tää nyt on ylämäkeäkin poljettu, mut ihan semmonen Teneriffa-fiilis. Ja ihan niinku hyvän pituisia. Mä tiiä. Mä en oo sellanen oikee tupa-ihminen. Teltta-ihminen. Mut Vellin Särpi, mä 16 kilsaa ajettu. Tuolla on autiotupa. Puro. Kyllä kelpaa. Ei ollu kamera päällä, mut mulla oli sellanen spontaani toteaminen tossa. Tää on nyt tälle vuodelle ehkä niinku parasta maastopyöräilyä, mitä on harrastanut. Se ei oo keneltäkään muulta pois, mutta sellainen tunne tuli tossa. Tää on se ikuinen kysymys, että ajatko suoraan läpi vai kierrätkö? Taisi nyt sä typättää. More technical, less technical. Varmaan more technical ja suorempi. Kyllähän se Suomessa ei niin. Ei tää nyt varmaan niin paha voi olla. Sanoit, että ollaan lopussa tätä kivikkoekoa. Tää on ilmeisesti loppuhuipennus. Vaihde numero 12 silmässä. Menee tekniseen. Vellisärpme 3 kilsaa. Aika nopeasti toikin tuli. Onks tää niinku jo Saariselän keskustaa vai niinku, onks tää irrallaan siitä? Kyllä ne tossa niinku on. Saariselän keskusta on marginaalisen kokonen, mutta tätä hotellia saatu. Joo. Mut joo, tosiaan nyt Saariselälle pikku tauko ja sit jatketaan matkaa.
Kyllä. Shopping Center Kuukkeli. Venä, mones päivä nyt on? Jarkko Honkanen. Onko se tällä viikolla? Tää näyttää hyvältä. Aurora Tupa. Tää on ihan lähellä tuota Saariselkää. Vähän tällä modernimpi paikka. Ai kivi! Missä? Hyvä ylämäke, mut poljettavaa. Ai on. Mä ajattelin, että tää on tämmös lepposaa rullailua. Onks se tää? Kyllä alkaa taas reides vähän tuntuu. Kymppi perille, mut meillä on sakkokiekka vielä. Kyllä meille tästä koko ympyrästä tulee varmaan 30. 27 kilsaa kohta ajettu. Ohitettiin just pääsiäiskuru, eli nyt tehdään tavallaan, poljettiin tossa vähän matkaa samaa reittiä, mitä ollaan poljettu jo. 28 kilsaa ajettu. Sit, mihin me ollaan menossa? Iisakki pää huipulle. Iisakki pää. Joo. Joo, ja siellä on enturo. Alaspäin mennään enturoon. Tuolla Iisakki pää huipulla ja siis en kameras ikinä varmaan noin maisemat näytä niin hyvältä, mut Kuutti on kuvannut aika paljon tuota meidän ajamista ja mä luulen, että siinä näkyy kyllä. Ehkä me jotain saadaan. Tai mun ajamista. Sun niin. Ajamista ei oo kuvattu yhtään. Mut nyt me niinku lähtee hyvä alamäkipätkä tonne päin, mut täällä on niin sairas vastatuuli, että mä en tiedä päästäänkö me sieltä eteenpäin ollenkaan, mut joudutaan tunkkaamaan alamäkeen vielä. Se olisi kyllä maistuvaa. Ja sit lähdetään niinku takaisin. Eli meillä on ehkä 10 kilsaa sit tonne niinku. Joo, vähän reilu. Tonne päin. Lähdetään tiputtelemaan. Lähdetään tiputtamaan. Tää on jotenkin niin sairaan siistin näköistä vaan. Noi äsken nostin jalat pois polkimilta tohon ihan pieneen ylämäkeen, niin tää tuuli on niin kova, että mä menin ylämäkeen polkematta. Kohta sit loppuu akku. Iskaritesti! Tossa on aika... Mahtuu! En mä tiedä. Kato, tarkistetaan sit, kun mä saan irti tän täällä. Just kun olin sanomassa, että hyvän kokoinen, sopivan kokoinen reikä. Aurora. Eikö, kyllä me tonne ajetaan. Kyllä me tuolta lähetään, mutta... Onks täällä talitiaisia näin korkea? Oh. Kyllä ei tosiaan. Tässä asentaa tukavasti.
Kiitos, kiitos. Aurora-tupa tuolla, siellä käytiin vähän aikaa sit. Louhikkoja. Oho! Fuck! Tuolta kuuluu jotain vaihtoja rupinaa, niin... Eikö sinne pidä päästä tänne, Jonne? No itse asiassa... Tuossa oli Laanilan kyltti äsken ja... Tuosta me vähän niin ohitettiin Laanilla, eikö tonne Ja sit mikä se oli toinen? Hirvaskuru? Hirvaskuru oli optio, mutta se me skipattiin, koska siellä saattaa olla ehkä märkää. Tällä kertaa... Ruijan polku. Okei. Okay. Tää on aika semmoista täydellistä niinku aloittelijan polkua. Et on niinku röpötystä, mut ei mitään semmoista ylivoimasta. Mennäänkö me alamäkeen vai onko tässä niin kova myötätuuli? Tuolla alhaalla oli se kyltti, että siinähän luki, että 2 metriä, kun joku oli varmaan raaputtanut koon siitä pois, mut ei ollut tän reitin niin kuin nopein 2 kilometriä tää. Nythän tää on jo tasottunut kyllä tää. Niin, seuraavan alamäen jälkeen sit. Asioita, mitä mä en ole koskaan tehnyt, niin oikea savusauna. Nyt mennään savusaunaa. Ja sitten... me ajettiin tänään joku 40 kilsaa. Ja sitten mennään ehkä vähän illalla ajan vielä lisää. En ole myöskään ajanut koskaan revontulitaivaan alla. Hyvää elämää. Siis jännittävää toi tähtitaivas on mieletön. Odotetaan nyt niitä revontulia. Eihän helsinkiläinen näe tähtitaivasta koskaan niin kuin oikeasti. Tiputeltiin tuota alamäkeä tuossa äsken ja kuului se joku kiven poksahdus tai pingahdus, mutta sitten ihmettelin vähän, kun tuo jarru eli. Mutta siis tää on nyt niin vääntynyt tää levy siitä kivestä, että se ilmeisesti työntää ton palan aina niinku takaisin sisään ja se laittaa ton jarrun säädön. Mutta huomme rihdataan. Joo. Ei se pahasti hankaa. Mä en tiedä, sanoinko mä tuossa alkuspiikissä tästä Roll Outdoorsin vuokraamosta. Mitä täällä oli? 40 pyörää, kaikenlaisia läskejä, sähköläskejä, sähkötäpäreitä, kaikkea mahdollista. Ja tänään me mennään vetää tuota Rautulammen... Eikö me mennä Rautulammen lenkki nyt? Rautulammen lenkki. Katsotaan nyt sit toi on saanut niin paha hitin toi mun... Toi niinku pyörii nytten, mut sit se on niin ässällä parista. Tai jotenkin oudosti, et katsotaan nyt sit. Mut ajaa pystyy, jarruttamisesta en tiiä.
Yöllä on ollut pakkasta. Jotenkin todella mukava tämmönen kuulas. Tai en tiedä, onko nyt enää kuulas, mutta raikas ilma. Nyt kun me ollaan ollut tän reissu ja laittanut noit somet jotain storeen, niin aina joku kommentoi, että mene sinne ja tänne. Mä en tiedä, oliko just joku ehdotti tätä, että voiko tätä kuvailla niinku XC-lenkiksi? Tää voi olla, tää on joo. Tätä voisi kuvata XC-lenkiksi ehkä enemmän. Tässä on niinku selkeä kuvio, että tää alku on tätä tämmöstä latu, niin. Ja sitten se muuttuu, menee tohon tunturille. Tunturillakin se on leveetä. Vähän haastavampaa ajettavaa, kyllä. Ja sitten me päästään Rautulammelle, eli puoliväliin. Niin sitten taas tulee, sitten muuttuu niinku single trackiksi. Joo. Mikä sitten viettää kivasti vähän matkaa ensin ylös ja sitten pitkälle viettää alaspäin. Katsotaan miten taas. Mut helposti ajettavaa. Tai ei yksinomaan ei. Helposti ajettavaa, siis pohjaltaan aika helposti ajettavaa, mutta se on aika semmoista tiukkaa. Joo. Ollaan 3 kilometriä ajettu tosta Kiilopään keskukselta tämmöstä mukavaa, helpohkoa nousua. Huomaa, että toi kasvillisuus naama jäässä ei pysty puhumaan. Kasvillisuus rupee menee vähän kitukasvusemmaksi, pienemmäksi. Onks tää nyt kiilopääkoivu? Mitä näitä nyt on? Joo. Tuolla on taas toi, katso, että iso lintu, mutta sekin on taas korppi. Missä se maakotka? 5,5 kilometriä ajettu Rautulampi. Ja nyt kapenee. Niin 5,5 kilometriä ylämäkeä ja varmaan muutama kilometri jäljellä. Joo, nyt mä luulen, ettei kohta ei ole enää kylmä. Nyt on tavallaan toi eka kunnon nousu niinku suoritettu, syöty. Jotain tehty. Mut siis ihan niinku, nyt taas vetää niinku ihan täysin sanattomaksi, kun kattelee noita maisemia. Tuolla on tommonen laakso ja niinku siis ihan vähän drone-kuvaa. Ehkä näette siitäkin hyvin sit. Sitä on ihan käsittämätöntä kyllä. Niinku pyöräily on siistii. Että niinku pyöräilylliset asiat on kivoja, antaa paljon, mutta sitten se niinku mikä tässä on, niin nämä maisemat vielä, niin ihan next level kokemus. Aika kivikkoista täällä on. Onks tää nyt jo se Raututunturi? Ei, se on toinen vähän matalampi. Okei. Okay. Notko välissä. Niin, tää on niinku pikkunousu. Täällä on välistä vähän tämmöstä tasaisempaa. Mä tiedän, monta kertaa tällä videolla tulee sanottu, että nää on ihan järkyttävän kaunista. Tuo maaruska. Kaikki noi murretut värit tuolla. Toi on nytkaan Raututunturi. Ja Rautulampi on jossain. Tässäkin on varmaan aika paljon vettä keväällä. Joo. Tässä ei ole hirveän selkeä tää Raututunturin toppi, paitsi että tää sen... Tätä.
Itse asiassa varmaan niinku toppi on varmaan jossain tossa kyllä. No nyt näkyy lampi ensimmäisen kerran. Tuollahan on niinku tosi paljon tota lehteä ja muuta vielä. Terveen. Jos vähän lämpimämpi, jos se olisi itsellä, niin tekisi mieli mennä uimaan, mutta ehkä ei nyt. Mä en ole Suomessa nähnyt jotenkin tällaisia tunturilampia, jotenkin, just että on toi hiekka ja sit sininen kirkas vesi. Tämä reitti on silleen aika vaihteleva. Sanotaan, että pyöräilyllisesti, teknisesti suurimmaksi on mun mielestä niin kuin aika easy, mutta noin nousut on raskaita. Ja sitten se ensimmäisen tunturiylityksen lakikohta oli aika hankalaa, kun se oli vaan sitä louhikkoa eikä oikein näkynyt niin kuin ajolinjoja. Mä tykkään tämmöisestä ajelusta. Ja sit välillä tulee noita semmosia kivempiä, niinku, mitkä niinku just silleen ajollisesti tarjoaa myös jotain. Mut maisemallisesti ja ulkoilullisesti, niin tää on niinku ihan mieletön reitti. Läpälmeen tätä vähän matkaa tonne toiseen suuntaakin. Mä en tiedä, viettääks tää niinku enemmän alaspäin näin. Tähän mennessä suosittelen kyllä ehdottomasti ajaa tämän Rautulammen reissun vastapäivää, koska alussa se ensimmäinen 5 kilsaa, niin sehän oli vaan sitä semmoista niin kuin aika avointa tietä, niin se on sitten tylsä ajaa alas, se loppuu, kun siinä on sitten se semmoinen himmeä louhikko, mikä pitäisi työntää ylös ennen sitä. Se on hyvä, kun mä eilen sanoisin, että parasta maastopyöräilyä tänä vuonna, niin nyt on taas vähän sama fiilis kuin on tässä. Tää on niin siistiä, kun tää on kapeeta, mut sit poljettavaa. Ja sit on vaan täällä näitten hienojen asioiden keskellä. Oho! Ehe ei käynyt jalkamaassa. Aiko renkaat määrät, niin ruopas. Ainoa kerta, kun on jalka maassa käynyt muuten kuin pysähtymisen takia, on se sillan ylitys. Eli reitti on poljettavissa. Sanottiin, että keväällä tää on veden vallassa koko tää. Tää on kyllä jännää tää maa-aines, mitä täällä on. Tuli lämäriin naamalle oksasta. Drone pörisee päällä. Rautulampi. Tää Rautulammen kierros. Kivasti menee nyt
Tää ei oo semmoista mitään megatykitysbaanaa, koska tää ei oo niinku niin jyrkkää, mut kivasti viettää. Nyt menee vähän rapeammaks. Aiemmin oli tuo ihan hiekkameininki. Huhhuh, miten isoja tatteja. Mitä tatteja tunturissa? Onks ne jotain punikkeja? Mut kaikki on tommosia vähän ikääntyneen näköisiä. Eiks tää niinku... onks tää riski ajaa? Siinä kastuu kengät varmasti. Se ei oo millään muuta tällä riski, mut kengät sun kastuu. Koska tosta menee, se menee keskeltä syvemmälle. Töp, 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 töp. Meneeks vanteen sisään vettä? Se on paha. Ai niinku sulla on vielä glossikengät, niin... Oho! Tuutteko te täältä? Urho Kekkonen, kansallispuisto. Missäs me nyt oltiin? Luulampi. Niin meneekö tää sinne Rumakuruun toi hiekkatie? Joo. Se on just se, mihin me tultiin silloin. Joo. Ja tästä on kiilopäähän 4 kilometriä. Eli tuohon luu... Puolen kilometrin yläpeltiin haetaan. Kyllä. Ei silleen, että se olisi vaikea, mutta... Hapan se voi olla. Hapan. Oho. Oho. Että miten vähän painaa peukalo tuota vipua, niin ei, niinku, ei mene kevyemmäksi. Terve. Oh. Ei. Kyllä. Oh. Tätä on kumminkin sen verran, kun tuossa on noit vähän noit irtokivisiä kohti, että niihin joutuu kumminkin välillä vähän skarppaa. Oh. Nyt vetää ihan hapolle rein. Mitä? 12. Oliks tää valehuippu? Mut nyt pääsee... Nyt pääsee huilaa. Kyllä siinä joutuu ihan pinnistää siinä. Tässä nousussa on nyt... Mä en tiedä, kuvasin mä 8... No kuitenkin aika monta minuuttia kuvasin siihen jyrkimän kohan loppuun jonnekin. Ja nyt tää on jo kolmas valetoppi. Aina luulee, että helpottaa, mut... Tuo häämöttä. Tää on kyllä niin, tää on kaunis yläpeltihaaste kyllä. Melkein topiks. Kiitos. Nyt on pyöräilyt kiilopäällä pyöräilty. Mä en nyt oikein tiedä edes, mitä mä tähän sanoisin. Loppuspiikki pitää kuitenkin aina tehdä, ettei tuo kypäräkuva loppu ihan kuin seinää. Ajettiin aika paljon, 70 kilometriä yhteensä, mutta sitten paljon jäi ilmeisesti myös ajamatta. Ton ison tien toisella puolella oli se yksi lenkki, mikä jäi tekemättä. Se on aika pitkä, niin kuin kunnon päiväreissu. Siinä oli niitä mahdollisia kahlausjuttuja. Ekalla päivällä jäi vielä se yksi semmonen niin kuin pyöräilyllisesti antoisa pätkä tekemättä, mutta tosi siistii. Täälläkin on niin kuin tosi vaihtelevasti sitä, että onks niinku... mä jotenkin tykkään ajatella silleen vähän, että et siitä nauttii niin kuin siitä ulkona liikkumisesta ja maisemista, ja sitten on vaan sitä puhtaasti siitä niin kuin pyöräilystä nauttimista, niin kuin vaan miltä se tuntuu se ajaminen siinä maastossa. Niin mun mielestä molemmissa oli sille aika hyvin niin kuin annettavaa, ja just se vaikka se eilinen kierroskin, että jos siitä nyt matkallisesti oli ehkä kolmasosa oli sitä niin kuin supersiistiä pikkupolkua, niin vaikka oli sitä niin kuin
suht helppoa siirtymää ja hiekkatietä ja semmoistakin oli siinä vähän, mutta se niinku todellakin tuntuu, että et ei se ole mitenkään turhaa se siirtymä, vaan se niinku on tosi antoisa se koko lenkki ja se niinku vie se supersiisti polku kruunaa sen kokonaisuuden. Tuli käytyä savusaunassa, tuolla on hyvin toimii tuo ravintola tuossa, mullekin taas löytyi sieltä niinku ihan listaltakin löytyi pizzaa syötäväksi ja aamupala on siinä, uintimahdollisuus, ei tarvinnut käydä taas suihkus tälläkään visiitillä täällä. Mutta kiitos Roll Outdoors, että teette tämän jutun mahdolliseksi ja kiitos Kuutti seurasta ja opastuksesta ja mitä tähän nyt sanoo, Lappi, niin kuin voisi sanoa, että vähän harmittaa lähteä takaisin etelään. Hey.